Mä oon Melvillen Pirkko, Jyväskylän kaupungin kehitysjohtaja. Koulutukseltani on filosofian tohtori ja kauppatieteen maisteri, mutta alkutyöurani tein niinkin erilaisissa ammatissa kuin viulistina Jyväskylän Sinfoniassa. Yli 20-vuotisen työuran siellä. Eli sieltä ponnistaa paljon tämä mun nykyinen työkin ja se tapa, millä mä siihen suhtaudun, että mä haluan tehdä yhdessä työtä tiimeissä ja haluan tuoda luovuutta mukaan, mitä enimmässä määrin. Kokeilukulttuuri on vahva osa tätä työtä ja tietysti ne kaikki on niitä työkaluja, joilla me kiertotaloutta ja resurssiviisautta edistetään. Jyväskylä on ensinnäkin Suomen sydämessä oleva metsien ja järvien ympäröimä kaupunki, jossa on 140 000 asukasta. Kaupunki kasvaa kovalla vauhdilla koko ajan ja tälle tyypillistä on se, että tämä on hyvin nuorekas kaupunki, että meillä on paljon opiskelijoita, jopa 1/3 asukkaista on opiskelijoita tai koululaisia, eli 47 000 heitä on yhteensä. Joka 3. on myös akateeminen tutkinto, mikä tarkoittaa sitä, että tämä on niin kuin perinteisesti koulutuksen ja kasvatuksen kehto, suomenkielisen koulutuksen. Ja se näkyy myös täällä katukuvassa, että täällä on paljon nuoria. Mediaani-ikä on 24 vuotta. Me oikeastaan Jyväskylässä puhutaan enemmänkin resurssiviisaudesta kuin pelkästään kiertotaloudesta. Me ymmärretään niin, että resurssiviisaus on sekä kiertotaloutta että hiilineutraaliuden edistämistä. Ja näin ollen meillä oli tämä resurssiviisaustyö, joka käynnistyi 2013 vuonna yhteistyössä Sitran kanssa. Meillä oli yhteistyöprojekti, joka alkoi silloin ja sen tavoitteena oli nimenomaan luoda semmoinen alueellinen toimintamalli, jolla tällä alueella voitaisiin sitä resurssiviisautta edistää. Eli tämmöistä luonnonvarojen järkevää ja viisasta käyttöä edistäen. Ja malli, joka olisi myös levitettävissä muihin kaupunkeihin. Ja tällä hetkellä tämä Jyväskylän pioneerityö on levinnyt 10 muuhun suomalaiseen kaupunkiin. Ja me yhdessä muodostetaan sellainen kestävien kaupunkien verkosto, Finnish Sustainable Communities, joka työskentelee tiiviisti yhdessä ja benchmarkkaa toinen toisiltaan ja niin edelleen. Hankkeen päätyttyä Jyväskylän kaupunginvaltuusto sitoutui pitkäjänteisesti tavoittelemaan näitä ehkä idealistisiltakin tuntuvia tavoitteita, jätteettömyyttä, päästöttömyyttä ja ylikulutuksettomuutta todella pitkäjänteisesti viimeistään 2050 vuoteen mennessä. Ja tämä resurssiviisaus on nyt siis meillä tämmöistä varsin systemaattista ja tavoitteellista toimintaa. Se on integroitu osaksi kaupungin kokonaisjohtamista, mikä tarkoittaa sitä, että se on kaikessa kaupungin toiminnan ja talouden vuosikellossa osana. Sitä seurataan, sitä mittaroidaan ja sen eteen tehdään aina toimenpiteitä. Ja nämä toimenpiteet on budjetoitu kaupungin talousarviossa aina. Ja tämä resurssien viisas käyttö on myös meidän toisen strategian nyt yksi kärki, joka varmistaa myös sen, että se näkyy ja kuuluu ja siihen oikeasti kaikki suhtautuu vakavasti. Joo, meillä tätä resurssiviisautta ohjataan siis konsernitasolla. Tämmöinen resurssiviisausryhmä on perustettu sitä varten. Ja siinä ryhmässä, se on iso ryhmä, mutta siihen kuuluu meidän kaikilta toimialoilta palvelujohtajat ja myös meidän konsernin liikelaitosten ja yhtiöiden pääasiallisesti toimarit, joitakin poikkeuksia lukuun ottamatta. Mutta todella siis vaikutusvaltainen porukka, joka toisaalta tuo sitä tietoa meille, että mitä kaikkea meidän konsernissa tapahtuu resurssiviisauden alalla ja toisaalta myös vie sitä viestiä sinne omiin organisaatioihinsa. Ja tämä on ihan mahtavaa, ne on todella innostuneita ihmisiä, tosi hyvä porukka liidata sitä. Sitten meillä on tämän lisäksi nyt käynnissä 7-vuotinen projekti, EUn Cirque Waste-hanke, jota kansallisella tasolla koordinoi Suomen ympäristökeskus ja meitä on 4 maakuntaa, jotka siinä ollaan mukana. Se on nimenomaan siis kiertotalouden edistämiseen tarkoitettu ja sinne jätepäähän enemmänkin suuntautunut hanke. Meidän Jyväskylän kaupungissa meillä on 2 osahanketta tästä isosta valtavasta hankekokonaisuudesta. Ja toinen niistä keskittyy tuonne Kankaan alueelle, jonne tehdään älyjätehuoltoa. Siellä siis yhdistetään erilaisia olemassa olevia menetelmiä, digitaalisia menetelmiä siihen, että kuinka saataisiin asukkaisiin vaikutetuksi niin, että he tuottaisivat vähemmän jätettä
Ja toivottavasti tulevaisuudessa myös maksaisivat vähemmän. Että mitä vähemmän maksat tai tuotat, niin sen vähemmän maksat. Ihan järkevää, eikö? Sitten toinen osahanke tässä isossa Cirque Waste-hankkeessa on sellainen, jossa haetaan meidän asukkaita osallistamalla ideoita heiltä, kuinka kuluttajalähtöistä kiertotaloutta voitaisiin edistää. Ja tähän nyt ensimmäinen ideahakujakso on ohi ja siitä valitut 6 ensimmäistä kokeiluakin on jo tehty ja aivan mielettömän ihana kyllä olla näitä myös toteuttamassa. Ja tämä sama toiminta jatkuu, tai näitä ideahakuja toteutetaan vielä hankkeen aikana 2 kertaan ja me saadaan kaiken kaikkiaan semmoinen 15-20 toinen toistaan mielenkiintoisempia kokeiluja toteutetuksi. Joukkoliikenne esimerkki tästä, että kun minusta on hirveän tärkeää, että me ei syyllistetä ketään jostain tietystä tavasta toimia, vaan enemmänkin niin kuin annetaan porkkana ja vähän semmoinen huumori täytyy ja leikkimielisyyskin mukana, ehkä semmoinen pelillistäminenkin. Ja meidän joukkoliikenteen käyttäjämäärän lisäämiseksi meillä on paljon kampanjoita ja erilaisia kokeiluja ja yksi niin kuin valtakunnallisen mediakynnyksenkin ylittänyt oli semmoinen tonttulakilla ilmaiseksi linkkiin ja semmoinen projekti joulualla jouluostoksille. Ihmiset pääsivät tonttulakki päässään joukkoliikenteen vuoroihin ilmaiseksi. Ja se herätti ihan valtavasti innostusta myös meidän asukkaissa. Me tavallisesti jurot suomalaiset oli bussissa tosi reippaita, iloisia, paljon yhteistä puheensorinaa, jopa joululauluja siellä laulettiin ja tunnelma oli aivan toisenlainen kuin tavallisesti busseissa. Minusta tämmöisessä huumorissakin on voimaa. No se on tietysti aika vaikeaa, että kuinka saada innostumaan kaikki erilaiset ihmiset mukaan tähän toimintaan. Loppujen lopuksi sehän on nimenomaan ihmisistä kyse, on sitten puhe jonkun ison suuryhtiön toimitusjohtajasta tai ihan tavallisesta kuntalaisesta. Että kaikki on ihmisiä ja kaikki voivat asiaan vaikuttaa, mutta tietysti erilaisia tapoja on sitten vaikuttaa asioihin. Minusta nämä meidän kokeilut, joita me on toteutettu täällä aktiivisesti vuosia, niin ne on saaneet ihmisiä liikkeelle ja mukaan ja innostumaan ja ymmärtämään oikeasti, mistä tässä on kyse. Ja ymmärtämään myös sen, että jokainen voi omalta osaltaan vaikuttaa asioihin. Ja tätä kautta mä uskonkin, että askel askeleelta, ehkä pieninkin askelin eteenpäin, me päästään eteenpäin. Ja äsken kerroin siitä resurssiviisausryhmästä, joka ohjaa meidän konsernitasolla tätä toimintaa. Se on ehkä kaikista selkein, koska sinne konsernin rajojen sisäpuolellehan yltää kaupungin niin kuin ohjausvalta tavallaan. Mutta eihän meillä ole mitään sanomista sitten siihen, mitä meidän alueen yrittäjät esimerkiksi tekee. Mutta siinäkin me voidaan olla innostajia, kannustajia, mahdollistajia ja semmoisia tuuppaajia, jotka koittaa saada innostusta ja sitä tietämystä lisää kaikille toimijoille. No mun mielestä semmoinen systemaattinen, määrätietoinen, suunnitelmallinen yhteistyö on kaikista ehkä tärkeimmässä osassa. Myös sitten se vaikuttavuuden seuranta ja kuinka sitä mittaroidaan ja seurataan, että mitä on saatu aikaan, joka aina tietysti kannustaa ihmisiä eteenpäin. Sitten viestintä on ihan musta sitä ei saa unohtaa missään tapauksessa. Täytyy olla erilaisia viestiöitä ja ehkä erilaisia ihmisiä, jotka osaa erilaisille kohderyhmille tätä asiaa selventää ja tuoda tietoa. Ja sitten 4. asiana vielä tietysti, kuinka me saadaan niin kuin meidän päättäjäosasto myös asian taakse. Ja siinä tarvii monenlaista lobbausta. Ja ainakin meidän Jyväskylän kaupungissa kyllä täytyy sanoa, että meillä on aivan upeat päättäjät. Ja meillähän on se vihreä enemmistö nyt täällä, että mieluumminkin nyt tulee enemmän semmoista tuuppausta, että pitäisi tehdä enemmän ja saada aikaa enemmän. Ja sehän aivan upea lähtökohta tämmöisen niin kuin virkamiehenkin työhön. No ainakin se, että erilaisia ihmisiä ja ihmisryhmiä pitää kohdata niin kuin oikeasti kasvokkain ja pitää kohdata kaikki ihmiset ihmisinä. Ja oikeastaan koen, että tämmöinen intuitiivinen ja semmoinen tunteellakin kohtaaminen on aika tärkeää siinä, koska loppujen lopuksi, jotta me saadaan ihmisten asenteet muuttumaan ja sitä kautta se käytös muuttumaan, niin silloin täytyy olla semmoinen kosketuspinta siihen, joku
tunnejuttu, että mikä sitten saa ihmisen tekemään asioita. Ja tästä syystä on tosi tärkeää, että pitäisi olla ihmisiä, joilla on kyky vaikuttaa ja saada niin kuin innostetuksi ihmisiä mukaan ja vetää mukaan, ja niitä edelläkävijöitä tarvitaan. Myös sitten, mitä jo äsken sanoinkin, että semmoisia välittäjiä tarvitaan, jotka osaa kertoa, että mistä tässä asiassa on kyse. Toisaalta, jotka ymmärtää tutkijoidenkin kieltä, eri tieteenalojen tutkijoiden kieltä, ja osaa kääntää sitä puhetapaa sitten ihan kenen tahansa hyvin ymmärrettäväksi. Itse olen joutunut sen saman kokemaan, kun sieltä muusikkotaustalta ponnistin, toki monenlaisten opintojen jälkeen, mutta kuitenkin, että kuinka ymmärtää sitten ja osata niin kuin ihan eri, niin kuin nyt ympäristöalan, kiertotalouden, resurssiviisauden ala asioita, kuinka osaa ne sitten aluksi itse ymmärtää ja sitten kääntää sellaiselle kielelle ja semmoiseen muotoon, että kaikki muutkin ymmärtävät.